Live Context. Työnteon tuki. Ota Live Context käyttöön, kun haluat lisätä organisaatiosi tuottavuutta. Jalkautat vaivattomasti uuden ohjelmiston tai tehostat olemassa olevien ohjelmistojen käyttöä. Live Contextin avulla vähennät tuen kustannuksia ja työmäärää. Tai parannat merkittävästi koulutuspanostustesi tuloksia. Miksi Live Context lisää tuottavuutta? Koska tutkitusti ihmiset oppivat parhaiten tekemällä työtään. Tutkimusten mukaan rahallisista panostuksista 80% on perinteistä koulutusta ja 20% työnteon tukea. Panostuksen tehokkuus on päinvastainen. Muistijälki 30 päivän kuluttua perinteisestä koulutuksesta on enää 20%. Työnteon tuen sen sijaan 80%. Live Context on enemmän kuin ohje. Se on työnteon tuki. Live Context toimii osana ohjelmistoasi. Se tietää tarkasti, mitä ohjelmalla ollaan tekemässä. Antaa juuri oikean määrän tietoa juuri oikeasta asiasta. Ei enää työnteon keskeytyksiä, vaan nopea vastaus miten kysymykseen. Voit ohjata usean eri ohjelmiston käyttöön liittyvää prosessia tehokkaasti. Live Context laajentuu samalla investoinnilla eri järjestelmiin. Suosittuja käyttökohteita ovat esimerkiksi henkilöstöhallinto, asiakkuuden hallinta, toiminnan ohjaus, toimisto-ohjelmat. Monta järjestelmää, yksi ratkaisu. Organisaatiot ovat Live Context-palvelun avulla saavuttaneet muun muassa 50% vähemmän perinteisiä koulutuspäiviä, 40% säästöjä dokumentaation koostamiskuluissa, 40% vähemmän helpdesk-palvelupyyntöjä. Paljonko nämä säästöt merkitsisivät organisaatiossanne? Ota yhteyttä Konsuloon.